Viikon hyvä uutinen tulee tällä kertaa valtiovarain valiokunnasta. Meillä on Suomessa 40 kansallispuistoa ja päälle vielä lukuisa hieno määrä upeita muita luontokohteita. Me päätimme nyt laittaa lähes 4 miljoonaa lisää rahaa näiden korjausvelkaan, mutta ennen muuta kehittämiseen. Ja aivan erityisenä juttuna 300 000 € määräraha esteettömien luontokohteiden lisäämiseen. Luonto on meidän yhteinen juttu. Kaunis luonto kuuluu kaikille ja tällä rahalla voidaan tehdä leveitä pitkospuita, esteettömiä nuotiopaikkoja, helppokulkuisia reittejä. Hieno uudistus.